Meillä on hyvät perinteet Pohjoismaissa sananvapausasioissa. Mä olen sanonut, että meillähän oli yksi este sananvapauden suhteen. Se oli meidän rikoslaissa ollut pykälä vieraan valtion arvosteluun liittyvä, joka tarkoitti tietenkin Neuvostoliittoa. Se purettiin sitten Neuvostoliiton sortumisen jälkeen ja sen jälkeen Suomi oli rinnasteinen ruotsalaiseen, norjalaiseen, tanskalaiseen malliin. Meidän kannattaa tietysti muistaa pohjoismaisissa yhteiskunnissa se, että sananvapaudella on todella pitkät perinteet. Että Ruotsia voidaan pitää sananvapausmaana jo 1800-luvun alusta ja sieltä se on sitten levinnyt muihin Pohjoismaihin. Että tämmöiset pitkät perinteet, vahva oikeusvaltio, vahva demokratia, vakaat instituutiot, kaikki nämä asiat liittyy toisiinsa ja siitä syntyy tämmöinen sananvapausyhteiskunta. 70-luku oli synkkää aikaa, se oli itsesensuuria, josta meitä mielestäni aivan, siis meitä, Suomea aivan oikein kansainvälisilläkin areenoilla arvosteltiin. Kun nyt katsoo sitä jälkikäteen, niin ei se kyllä mikään sananvapauden juhlavuosikymmen ollut. Vaikka meillä olisi ollutkin mahdollisuus vahvaankin esiintymiseen, koska ei nämä pykälät sinällään meitä olisi kauheasti haitannut. Edelleen pitää olla valppaana aina, että semmoisia kummallisia episodeja tapahtuu. Mä oon itse monta kertaa puhunut siitä, kuinka oikeusministeri Tuija Brax käynnisti kummallisen yrityksen lähdesuojan heikentämiseen. Lähdesuoja on tärkeä asia, se on sananvapauden ydintä. Siitä hän onneksi tuli järkiinsä ja luopui. Hämmästelin viime keväänä pääministerin toimintaa suhteessa Yleisradioon. Ja tämmöisiä asioita silti tapahtuu, kun ei meidän päättäjäportaissa ymmärretä, mikä sananvapaus ytimeltään on. Sananvapaus on demokratian tukipylväs, yhtä lailla kuin demokratia on sananvapauden tukipylväs.